No, mutta on sentään suolasta. Likainen sika. Siis, mitä? En olisi kyllä susta usko. Mun ex oli just samanlainen. Mitä helvettiä sä tarkoitat? Kyllä mä näen, mitä sulla on ton Jasminen kanssa. Eiku tää on ihan normaalia. Vittu normaalia! Miten pettäminen voi olla normaalia? Mikä sua vaivaa? Ei kun Linda, nyt sä oot käsittänyt väärin. Kato, kun anna mä selitän. Te ootte Oonan kanssa perustamassa perhettä. Ja sä vaan lirkuttelet ton Seireenin kanssa sen selän takana. Ja tekin saatanan lampaat vaan katsotte vierestä. No, se ei ole toistaiseksi onnistunut, koska tämä uusi kerho, mihin olen päässyt, ei ole kirjakerho. Se on älämölökerho. Siis ei kokeillut jäähypenkiä? Joo, siis todellakin, mutta ei se auta yhtään mitään. Ei todellakaan. Kypsä ja sitten Hyvältähän se kuulosti. Kattositko se tänne päin vielä? Mitä ihmettä? Mitä täällä on? Sulla on tarroi korvissa. Mikä ihme, että sä oot joutunut tänne sairaalaan? Ota vaan toi. Voitte mennä labroihin päin. Okei, kiitos. Jooga. Ilmeisesti sillä voi avata jotkut persejuurit, sakrat tai jotain. Eihän Suomessakin paistaa aurinko, eikö niiden kansis mennä tyyliin jokin solarimita? Kuule Erik, pieni valonsade sun reikään tekisi sustakin vähän positiivisemman. Mutta älä kysy. En tiedä, että mitä helvettiä siellä oikein tapahtuu. Kuulostaa siltä, että teit sit kuitenkin fiksun ratkaisun, kun irtisanouduit harkan takia. Oikeesti. Lähdetäänkö me tähän? Okei, mä antaudun, sori. Mites sä tyttisit, miksi se sulle kiukuttelee? No, me ollaan alettu hengaa Elmonkaan ja tytti ei voi sietää sitä.